Joosta. Mä esitellään Miki kanssa. Tervetuloa. Pekka Munio lauloi äsken aamuvirsi. Tätä virsi on omistettu Abraham Ojanperälle. Se on alkujen saavun Elias Bernhardin ja Abraham Ojanperäinen, hän oli oopperalaulaja. Sitten tuolla yläkerrassa on Satu Ranta säästävässä mentti ja sitten on Tiina. Kuttanen on sitten tässä ja minä olen Vuorismaan Teettu. Laulis Pekka Lumioselle laulu ja Satu Ranta on meidän organistis sahtistetaan ja Tiina Huhtanen on meidän pastorikestora Ohtu palvelija ja Terttu Vuorisula on siis se juhtit sitä Ohtu. Kuka oli tämä Arto Maasio? Hän oli professori. Hän syntyi 28.8.1985 Rautavaarassa. Missä tämä Rautavaara on? Rautavaara. Aha. Ja hän kuoli Helsingissä 1960. Suoritti ensiarvoisen tärkeän päivätyön maamme kirkkomusiikin hyväksi. Hän toimi muun muassa Johanneksen kirkon urkurina Helsingissä ja Helsingin kirkkomusiikkiosaston johtajana ja Sipilän Akatemia kirkkomusiikkiosaston johtajana. Ja tästä mä katselin niin kun hän kehti olemaan eläkkeellä niin 2 vuotta, kun hän oli 1956-58 siellä niin Johanneksen kirkon urkurina ja hän kuoli 60-luvulla, että 2 vuotta oli hänellä eläkevuosia olemassa. Säveltäjä hän viljeli etupäänsä hengellistä musiikkia. Hänen pääteoksiaan ovat A Cappella Messu, Missa Brevis ja joulukorali. Vuonna 1943 julkaistun koraalikirjan toimitus ja soinnutustyö oli pääasiassa maaseudun suorittajana. Hän arvosti suuresti suomalaisia hengellisiä kansansävelmiä ja että pienolla vaistolla laadit sovittu koraalikirjassa kuuluvat hänen työhönsä yksinkin hedelmiin. Ja mikä minulla on jäänyt rakkaaksi, niin maaseudun vesperi, adventti ja jouluvesperi. Se on vanha Viskinan aikana laulettiin, kun tietysti silloin kun miehetkin kuorossa, mutta nyt on täällä hautausma lämpimäksi meidän miehet, eikä uusia tullut. Monet Suomen kansan arvokkaat hengelliset sävelmät ovat tulleet tutuksi ja rakkaiksi laulavan seurakunnan keskuudessa. Varmaan siihen aikaan laulettiin aika paljon virsiä. Ja tämä illasta ohjelmista seuraava. Tässä on 5 virtameille ja sitten on välissä näitä yksinlauluja. Tämä on Jeesus lohdutukseni on aamuvirsi. Sitten Jeesuksen rukoukset, se on monesti tullut hengellisen lauluvirsen viisikirjaan mukaan. Ja tämä laulu, hän suus on ihmeellinen, me lauletaan Anna-Liisan kanssa se yhdessä, niin tulee täällä naisääni tuonne yläkertaan. Ja virsi Pyhä Isä Jumala 216, se on kahtivirsi. Ja sitten tämä näin, me lapset pienet, 532 on joulu, Suomen joulu. Ja mä kanssa engeten, mä oon tässä tykännyt tässä laulussa. Ja lopussa on sitten tämä näin, kun et kansallinen Herra Jeesus, tämä on niin hiljainen sana, ja tämä on omistettu lehtori Joosefin Mustakaudella. Hän oli käytetty pappi ja oli se kirjailija ja oli käytetty lähetyspaikakin. Että kyllä se onkin hyvin, että tule kanssani Herra Jeesus, tule siunaa päivä.
ja ratsastaa.